Moi! Tehdään tänään vähän unboxingia. Tässä on Jenkeistä tullut kaksi pakettia tämmösiä aktiivisia kuvanvakaimia, eli tämmönen gimbal-tyyppinen ratkaisu. Tää on sen verran uusi tuote, että sitä ei tosiaan sieltä Jenkkikaupasta niin saanut Suomeen toimitettua, joten ystävämme Hessu Järvisen, kaikkien kätketöörien isä ja äiti ja mitä kaikkea, niin hänen vinkkeen perusteella niin Border Links on hyvä palvelu. Eli Border Linksistä tosiaan saa itselleen postiosoitteen Jenkeistä ja UK:sta, ja sinne voi sitten tilata paketit, toimittaa sinne ne alkuperäiset laskut, he hoitaa sitten rahtauksen Suomeen ja tullauksen ja niin edespäin, nämä tulee kotiin asti. Eli paljon helpompaa kuin tilata Jenkeistä suoraan ja sitten lähtee niitä itse tullaamaan ja näin edespäin. Eli kolmes päivässä tuli täältä Border Linksiltä nämä, ja tässä oli semmoinen, että tämä toinen tuote oli heti toimituksessa, toinen oli jälkitoimituksessa, niin mä odotin, että ne molemmat tuotteet ehti sinne Border Linksiin, jolloin mä sain sitten yhdellä postituksella yhdellä tullauksella. Katsotaan mitä mä oon syönyt. Eli ensimmäisestä paketista löytyy Handheld Steady Gimbal Ultra for GoPro ja GoPro 3 Plus. Eli kyseessä on tämmönen kolmeakselinen moottoroitu vakain. Eli siihen laitetaan GoPro-kamera, ja tuolla kun kuvataan, niin se tasaa isot tärinät. Eli sillä pitäisi saada semmoista hyvin semmoista vakaata ja lentävää kaunista kuvaa. Katsotaan tää toinen. Tää oli tuotteena aivan upo uusi, eli tää tuli sit jälkitoimituksena. Ja tää oli se itse asiassa alun perin, mitä mä lähdin netistä surffaamaan, kun kuulin, että tämmönen on kehitelty. Eli tässä on niinku saman valmistajan tämmönen ratkaisu älypuhelimille. Eli jälleen kerran kolmeakselinen ratkaisu. Vähän paketti sieltä kolhiutunut, mutta eiköhän tää varmaan oo ihan kunnossa. Eli SwiftCam MBL User Manual, ja siellä on sitten niin vähän käyttöohjeita. Katsotaan mitä siellä on paketissa. Säilytyspussi. Sitten meillä on 5 voltin syöttöä, eli täällä tuli näköjään tänne akkupakki mukana. Tää on jonkunlainen kaukosäädin. En tiedä miksi tämmöisessä, ehkä niin vaikea sanoa. Miksi meillä pitää olla kaukosäädin tämmöisessä ratkaisussa? Varmaan jos on jossain jalustalla, niin sitä voi käännellä. Niin joo, jos siinä, mut miksi mä haluaisin, niin miksi tässä on kyllä jalustakierre, et siinä mielessä ihan niinku hyvä lähtökohta, mutta joo, varmaan niinku sähköt päälle pois, eli niin, että onko siinä se aktiivinen toiminta päällä, että jos jostain syystä sitä pitäisi voida säätää etänä päälle pois, niin varmaan ihan, ja tosiaan USB-kaapeli, jolla sen voi ladata, jonkunlainen painavahko levy. Olisiko se tänne pohjaan? En tiedä mikä. Olisiko joku tasapainotus? Varmaan joo. Tasapainotuslevy, jolla saa, niin varmaan riippuu vähän kameran painosta. Niin. Mut joo. Siinä on ensimmäinen moottori, toinen moottori ja kolmas moottori. Joo, eli tää oli niinku älypuhelimelle sopiva malli, ja sitten kurkataan toi toinen paketti. Hintaa näillä oli, nää oli reilu $300 per kipale, ja sitten siihen toimitukset tullit, niin ne oli muistaakseni, olisiko 100 € hujakoilla. 100 € hujakoilla.
yhteensä. Eli täällä on jälleen kerran, nyt onkin tämmösiä irrallisia akkuja. Latauspiuha. Aika erikoisen näköinen. Tässä on USB-liitin ja sitten on joku mokkula, josta saa piuhan irti. Vaikea sanoa, mikä se voisi olla. Jotenkin näyttää, että tämä olisi jenkkisokettiinkin pienen näköinen, mutta ilmeisesti tämä nyt on sitten jenkkisokettiin käyvä USB-poweri-roska. Siis. Ja sitten meillä on tosiaan ei alustaliitintä, siellä on virtakytkin pohjassa. Tuossa on toinen kytkin. Eli en tiedä, olisiko toiset virtakytkin. Varmaan virtakytkiä, en tiedä mitä tästä sitten niin kuin tehdään. Ja siinä on taas noin kolme akselia ja tähän saa sitten tavalla tai toisella mountattua GoPro-kameran. Kulkataan vähän käyttöohjetta. Eli tuolta ruuit läpi jonkunlaisesta GoPro. Itse asiassa joo, siihen tulee tommonen ympärille tommonen panta noilla ruuilla ja sit se GoPro-kamera pysyy siinä välissäkin. Katsotaan, olisiko tässä englannin kielellä. Eli maksimirotaatiot 90 astetta. Pitch 300 astetta ja heading 300 astetta. Eli pikkasen vajaa täysympyrä noin ja roll sitten 90 astetta. Laturi, akut ja USB-kaapeli, mutta mikä tää on tää viritys? Mikä tää on? Mikähän tää voisi olla? Miksi tällaisen laitteet pitää? Siinä on itsessä niin varmaan täällä näin USB. Miksi tämmösen laitteen saa USBin kiinni? Kertokaa. Voiko tätä esimerkiksi tietokoneen kautta ohjata ja laittaa tän pannaamaan? Se voisi olla aika kiva tehdä tämmösiä. Nättejä pannauksia. Official website www.feiy-tech.com. Sieltä varmaan löytyy lisää informaatiota. Joo, no mutta se oli tän unboxingin lopputulema ja niin varmaan teitä kiinnostaa nähdä vähän videoa mitä täällä kuvataan. Et katsotaan, jos viikonloppuna aikana saatais semmonenkin aikaa.